Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tämän videon aiheena ovat älysopimukset, eli englanniksi smart contracts. Käsitellään myös termi DAPP, D-A-P-P, Distributed App, eli hajautettu sovellus. Älysopimus on nyt etenkin 2021 ollut todella kuuma termi, kun tätä videota tein. Eletään hetkeä, jolloin Cardano-alusta sai älysopimukset. Tästä on puhuttu pari viikkoa ja uutisoitiin myös täällä Bitcoin-keskuksessa, oli iso juttu. Ja muutenkin, kun katsotaan tätä markkinaa, niin tällaiset älysopimusalustat ovat olleet todella kovassa nousussa. Eli käydään nyt hieman läpi sitä, että mitä tämä älysopimus oikein tarkoittaa. Ainakin itsellä on tullut aiemmin vastaan sellaisia aika laiskoja selityksiä, että älysopimus on älykäs sopimus, mitä se ei todellakaan ole. Asia on itse asiassa juuri päinvastoin. Se ei ole älykäs, eikä se ole sopimus. Mitä se sitten on? Siihen tämä video vastaa aivan hetken kuluttua. Käyn asiaa läpi Bitcoin-keskuksen loistavan artikkelin pohjalta. Linkitän sen tähän videon alle. Tämä on tehty tuossa suurin piirtein vuosi sitten, mutta asia on ihan validia edelleen. Otetaan tällainen yleiskatsaus ensin siitä, että mitä tämä älysopimus oikein tarkoittaa. Eli Bitcoin-keskushan jakaa kryptovaluutat kolmeen tällaiseen kategoriaan. Meillä on ensimmäinen kategoria on valuutat, eli jotka on luotu ihan puhtaaksi tällaiseksi peer-to-peer digitaaliseksi rahaksi. Meillä on ensimmäinen tietysti Bitcoin. Sitten meillä kuuluu tähän muun muassa Litecoin, Bitcoin Cash ja muutamia muita. Nyt sitten Bitcoinin rooliksihan on muodostumassa enemmän tällainen digitaalinen kulta, mutta ei nyt sotkeuduta siihen liikaa. Toinen ryhmä ovat platformit, ja näitä voi ymmärtää, että ne ovat kuin iOS tai Android, eli ne ovat tällaisia alustoja näille hajautetulle sopimuksille, Forms älysopimusalustat. Tämä on se joukko, joita nyt videon aihe koskee. Ja älysopimusalustoja ovat esimerkiksi Ethereum, Cardano, sitten Binance Smart Chain, jossa tämä Binance Coin toimii, Solana, Polkadot. Kolmas ryhmä ovat sitten tokenit, joissa ovat hyviä esimerkkejä esimerkiksi Uniswap ja Chainlink, eli nämä tokenit luodaan sitten näille älysopimusalustoille. Tokeneilla ei ole omaa lohkoketjua, ja ne ovat tällaisia joko käyttötokeneita tai hallintotokeneita, eli joko sitä tokenia tarvitaan jonkun tietyn sovelluksen käyttämiseen tai sitten tähän governanceen, eli tokenin holdajat voivat esimerkiksi äänestää siitä, että miten se sovellus kehittyy. Joten on tärkeää nyt ymmärtää ensinnäkin, että kun puhutaan älysopimuksesta, niin puhutaan tietyn joukon kryptovaluutoista. Ja seuraava juttu saattaa olla Bitcoin-alustalla oleva DeFi ja älysopimukset Bitcoinin päällä. Tämä ei ole suoraan mahdollista, mutta nyt on mahdollista rakentaa sellaisia tavallaan sidechain-ratkaisuja, jotka hyödyntävät tuota Bitcoin-lohkoketjun turvallisuutta. Tässä on esimerkiksi Sovereign, eli voidaan luoda sitten tällaisia trading ja lending-platformeja. Mutta jätetään Bitcoin nyt tästä selkeyden vuoksi ulos. Se ei mielestäni nyt tähän älysopimuskategorian kuulu. Ja muutenkin tätä artikkelia nyt sitten käydään läpi Ethereumin näkökulmasta. Tämä johtuu siitä, että Ethereum on suositun ja tunnetun smart contract-alusta ja on helpompi käydä sen kautta läpi ja sitten tilanteen mukaan vähän kerran myös muista ratkaisuista. Siirrytään sitten itse varsinaiseen termistön, eli mikä on älysopimus. Kuten tuossa alussa jo sanoin, niin tuo smart contract ja älysopimus sanana on mielestäni hyvin harhaanjohtava. Yksinkertaisesti kyseessä on vain ohjelmakoodin pätkä, jonka Ethereum-sovellus kehittää naputtaa sitten tiettyä tarkoitusta varten Solidity-ohjelmointikielellä. Tässä on esimerkiksi hyvin simppeli esimerkki Solidity-koodia, ja se tosiaan tämä nyt on tällainen ohjelmointikieli, mikä muistuttaa varmasti montaa muutakin. Alunperinhan tämä Solidity on kehittänyt Gavin Wood, joka on siis Polkadotin perustaja. Eli älysopimus ei sisällä itsessään mitään sellaista maagista komponenttia, joka tekee sitä erityisen älykkään, eikä mikään pakota sitä olevan myöskään sopimus. Tämä on tosiaan sellainen termi, joka on vaan mielestäni haitallinen, ja se eikä vaan puhua suoraan niin kuin hajautetusta ohjelmakoodista. Tosiaan Solidity on käytössä Ethereumissa, ja sitten sellaiset platformit, jotka haluavat tavallaan imeä tuolta Ethereumista käyttöjä, niin he ovat tehneet sitten Ethereum yhteen sopivan lohkoketjun, joka tarkoittaa sitä, että Ethereum-lohkoketjulle koodatut kaikki protokollat, esimerkiksi DeFi-sovellukset, voidaan helposti sitten kloonata tänne toiselle alustalle, esimerkiksi Binance Smart Chain. Sitten esimerkiksi Polygon on tarkoituksellakin tehty Ethereum skaalausratkaisuksi. Sitten meillä on esimerkiksi tapauksia, kuten Cardano, joka nyt sai älysopimukset, kirjoitin tässä uutiskatsauksessa myös siitä, että Cardano ei ole EVM yhteen sopiva, ja tosiaan tarvitaan tämmöinen Plutus-ohjelmointikieli, ja tämä on sitten haaste. Eli heidän täytyy saada riittävä määrä sovelluskehittäjä oppimaan sitten uusi ohjelmointikieli, jotta he voivat rakentaa noita Cardano-sovelluksia. Kun tuo ohjelma on valmis, se pitää kääntää sitten bytecode-muotoon, joka on sellainen formaatti, jota sitten kone ymmärtää lukea.
Ja tuossa äsken mainitsin jo EVM, eli Ethereum Virtual Machine. Se on tosiaan Ethereum-verkossa toimiva prosessori, josta on kopio jokaisella Ethereum-solmulla, eli noodilla. Ja moni varmasti, joka on käyttänyt tietokoneita sanotaan yli 10 vuotta, niin muistaa, että jossain vaiheessa aina tuli ilmoitus, että Java Virtual Machine, JVM, lataappas uusi versio, koska monet nettisivut käyttivät sitä, mutta nyt sitten tuo teknologia on kehittynyt sillä tavalla, että Javaa ei enää tarvita. Siinä tapauksessa kyse oli tosiaan tuollaista prosessorista, joka sitten piti ladata jokaiselle koneelle eli erikseen, ja aivan samalla tavalla jokainen solmu, joka on siis Ethereum-verkossa oleva tietokone, joka lataa itselleen sitä lohkeitun sisältöä, niin jokaisella on sitten kopio tuosta EVM:stä, ja se on nimenomaan 100% sama kopio, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki saavat aina sitten saman lopputuloksen. Eli ei ole olemassa sellaista mahdollisuutta, että koodaat jonkinnäköisen sovelluksen tuonne Ethereum mainnettiin, ja sitten kun sille annetaan yksi syöte, niin siitä sitten tulee erilainen vastaus, koska sehän sitten tarkoittaisi sitä, että Ethereum-lohkeetussa siellä liikkuisi kahdenlaisia tuloksia ja sitten sekoittaisi koko paletin aivan täysin. Se on myös huomioitava, että nyt kun sitten tehdään tällaista ohjelmakoodia, niin sitä ei noin vaan heitetä mihinkään Ethereum mainnettiin. Ethereumista löytyy tällaisia testiverkkoja, kuten löytyy myös sitten kaikista muistakin lohkoketjuista, eli ensin rakennetaan aina testnetin puolella sitten sovelluksia, kokeillaan, varmistetaan, että se toimii ja niitä koodia voidaan myös auditoida. Ja sen jälkeen, kun ajatellaan, että nyt kaikki pitäisi olla ok, niin sitten se siirretään mainnetin puolelle, joka on sitten tavallaan se tuotantoketju. Testauksen on myös yksi erittäin vahva syy, eli älysopimuksen tärkeimpiä ominaisuuksia on se, että koodia ei voida jälkeenpäin enää muuttaa. Eli ei ole mitään undo-nappia tai mitään, että notepadilla vähän, oho nyt tuli bugi, piti olla ykkönen, mutta onkin nolla. Ja jos tavallaan tuo ohjelmakoodin tekijä voisi muokata sitä sopimusta jälkeenpäin, niin se koko toimintaidea katoaisi, eikä se eroaisi tavallisesta sovelluksesta millään tavoin. Älysopimuksen idea on siinä, että se ohjelma se on hajautettu, se on siellä verkossa Ethereum-solmulla, kukaan ei voi sitä muuttaa. Ja näin ollen se on sitten resistantti kaikille tällaiselle peukaloinnille. Älysopimukselle lähetetään transaktio, annetaan käsky sen ohjelmakoodin suorittamiseksi, niin sitten esiin astuvat nuo Ethereum-verkon louhijat. Nuo kaikki älysopimukset prosessoidaan aina louhinnan yhteydessä samalla kuin kaikki muutkin lohkeetun transaktiot. Tarkennetaan tätä vielä nyt tässä seuraavassa kappaleessa lisää. Ethereum-verkossa tämän älysopimuksen toiminnan mahdollistaa tämmöinen käyttäjätili-ominaisuus. Bitcoinissa on käytössä tämmöinen UTXO-malli, eikä ole olemassa mitään käyttäjätiliä samalla tavalla kuin pankkitiliä. On olemassa vain transaktioita ja osoitteita, ja yksittäisen osoitteen saldo lasketaan yksinkertaisesti siten, että niputetaan siihen kaikki historiassa tulleet transaktiot yhteen, ja sitten siitä muodostetaan se balanssi. Ethereum-verkossa on sen sijaan tällaiset niin kuin accountit, eli vähän niin kuin joku pankkitili, mikä mahdollistaa sitten sen, että esimerkiksi voidaan käsitellä transaktioita yhtä aikaa hieman eri tavalla kuin tuollaisessa UTXO-mallissa, jossa ne on mentävä tietyssä järjestyksessä, jotta tavallaan se transaktiohistoriaketju ei mene sekaisin. Ja Ethereum-verkossa on kahden tyyppisiä tilejä, eli meillä on EOA, tällainen externally owned account, sekä contract account. Ja tuo EOA-tili on käyttäjän kontrolloima tili, johon hänellä on käyttöoikeus privaattiavaimen avulla. Jos sulla on Ethereum-lompakko, niin sulla on tällainen EOA-tili. EOA:lla voi olla Ether-saldoa, ja se voi vain lähettää ja vastaanottaa transaktioita, eikä siinä ole liitetty mitään ohjelmakoodia, eikä tällaisen EOA-tilin luominen maksa mitään. Contract Account on sitten älysopimustili. Se on Ethereum-verkkoon luotu älysopimus, jolla on myös julkinen osoite. Eli jokaisella älysopimuksella on Ethereum-verkossa aivan samalta näyttävä osoite, mikä on sullakin esimerkiksi omalla lompakollasi. Ja oleellista on nyt tässä ymmärtää se, että tuollaisen älysopimustilin luominen ja käyttö maksaa, eli jokainen koodirivi, mikä tuolla Ethereum-verkossa ajetaan, se vaatii tietysti aina laskentatehoa, joten tästä on myös sovelluskehittäjän maksettavaa hintaa. Ja tämä hinta on Ethereum-verkossa nimeltään gas, eli se on virtuaalinen bensa. Se on tosiaan lyhenne sanasta gasoline. Mitä raskaamman ohjelman rakennat, sen enemmän bensaa sen käyttö maksaa. Tämä on itse asiassa aika loogista. Ja tuossa on taustalla myös se, että sen avulla voidaan estää sitä, että joku rakentaisi hirveitä loopeja, jotka sitten vain spämmäisivät valtavia määriä transaktioita, koska se maksaisi sitten se verkon sabotoiminen niin paljon, että siinä ei ole mitään järkeä.
No toivottavasti nyt tässä vaiheessa alkaa hieman tulla ajatusta siitä, että mitä älysopimukset oikein ovat. Mutta kun puhutaan älysopimuksista, niin on mahdotonta olla mainitsematta termiä DAP, jonka eteen on lisätty sana D, joka tulee tietysti distributed, eli hajautettu appi, joka on sitten suomennettuna olla happi. Katsotaan, lähteekö tämä neronleimaus nyt sen tästä liikkeelle laajempaan käyttöön. Hajautettu sovellus on appi siinä, missä ihan perinteisetkin sovellukset, se voi olla mobiiliappi, tällainen desktop-sovellus tai sitten selan pohjainen. Kun puhutaan siitä, että mikä on DAP, niin kyse on laajempi ohjelmisto, jossa on oma käyttöliittymänsä ja toiminnallisuutensa, ja sitten älysopimus on yksi komponentti sen ytimessä. Eli voit ajatella vaikka esimerkkiä Lego-palikoiden kautta, jos olet Legolla leikkinyt, niin kuin meistä varmaan monet ovat, niin yksi Lego-palikka, rakennat vaikka jonkinnäköisen talon, niin yksi Lego-palikka, niin ikään kuin yksi älysopimus, ja sitten kokoat ne yhteen, ja siitä sitten muodostuu jonkinnäköistä toiminnallisuutta. Esimerkiksi jos mennään tällaiselle sivulle Dapp Store, niin tässä näkyy hyviä esimerkkejä. Kaikki nämä DeFi-sovellukset ovat Dappeja, Aave, Maker, Uniswap. Sitten meillä on NFTn puolella löytyy OpenSea, nämä kauppaikat. Sitten meillä on pelejä, Sandbox, ja sitten tietysti Axie Infinity. Käytännössä voi sanoa, että niin kuin mikä tahansa sovellus, jota käytät kryptovaluuttojen maailmassa, joka pyörii jollain näistä älysopimusalustoista, niin kyseessä on silloin DAPP. Tässä ollaan esimerkiksi nyt sitten Aave-sovelluksessa. Tästä kun klikkaan Connect, niin sitten yhdistetään johonkin tätä tukevan lompakkoon, ja sen jälkeen se lompakko alkaa keskustelemaan tuon Aaven älysopimusten kanssa, ja kaikennäköistä kivaa tapahtuu seuraavaksi. Älysopimuksella ja sitä kautta myös sitten tietysti näillä DAPEilla on muutamia tärkeitä ominaisuuksia, jotka on jo mainittu edellä, mutta listataan vielä tällaisena yhteenvetona. Älysopimus on avoimen lähdekoodin ohjelma. Jos menet tällaisen Etherscan-sivustolle, joka on siis skanneri tavallaan tietokanta Ethereumin lohkoketjusta, niin täällä on tämmöinen Verified Contracts, ja tässä näkyy esimerkiksi, jos klikataan puolesta kontraktia, niin tässä näkyy se contract source code. Ehkä tässä näkyy, tässä on älysopimus, nyt näet juuri, että millaista tämä on vain yksinkertaisesti ohjelmakoodia. Varmasti kuka tahansa, joka on ohjelmointia tehnyt C-llä, JavaScriptillä sun muuta, niin ymmärtää, että mitä tämä sisältää funktioita, ja sitten funktiot saavat syötteitä ja niin edelleen. Koska Ethereumin lohkoketju on julkinen, niin kaikki mitä siellä lohkoketjussa on, se voidaan tsekata, ja sitten täällä näkyy esimerkiksi transactions, events, kaiken näköistä analytiikkaa, sun muuta, niin mitä tänne on niin kuin lähetetty ja mistä, eli kaikki on julkisessa tiedossa. Tässä on omat hyvät puolensa, huonot puolensa on sitten juuri se, että vahinkoa haluavat tahot pääsevät myös tsekkaamaan ja etsimään täältä kaikki bugit, mikä sitten johtaa aina näihin hakkerointeihin, jos tällaista ohjelmaa ei ole sitten huolellisesti auditoitu. Ohjelmakoodi on tallennettuna lohkoketjuun, ja tämä tarkoittaa käytännössä nyt sitä, kuten aiemmin sanoin, että se on kaikkien noiden Node-palvelinten kovalevyllä, joita on tuhansia kappaleita, jotka kaikki sitten ylläpitävät sitä kopiota lohkoketjusta, kuten myös sitten näistä älysopimuksista. Ohjelmakoodia ei voi enää muuttaa sen jälkeen, kun se on lohkoketjussa. Jos tehdään uusia versioita, esimerkiksi Uniswap versio 3 tuli äsken, sitten Standard tuli versio 2, niin sitten tosiaan täytyy tehdä kokonaan uusi appi. Älysopimus suorittaa sille annetut toiminnot automaattisesti. Tämä on tietysti aivan tuttua kaiken näköistä ohjelmoinnista, että luodaan jonkinnäköinen funktio, joka saa sitten syötteenä jotakin, ja sitten koodataan, että kun tällainen syöte tulee, niin tehdään näin ja näin ja näin, ja sitten se älysopimus voi tehdä transaktion tai vähentää tai laskea mitä hyvänsä. Ja tosiaan tuo koodi, toimintalogiikka ja tulokset ovat kaikkien nähtävillä. Eli juuri tuo, että on sitten ohjelmakoodin lisäksi on helppo katsoa, että mitä transaktiota, että on se koko historia on tuolla tarjolla, että mitä tämän kanssa on kommunikoitu, mikä sitten mahdollistaa myös sen, että esimerkiksi tällaiset DeFi-laama, muut sivustot, niin voivat koota kaikennäköistä informaatiota paljon esimerkiksi tällä hetkellä AVC:n lukittuna, ja sitten voidaan kaikennäköistä muutakin lohkoketjun analytiikkaa, että miten paljon volyymia on ollut esimerkiksi jossain pörsseissä ja niin edelleen. Sitten tietysti ehkä tärkeintä on juuri tuo, että älysopimuksen toimintaa ei voi estää eikä lopputuloksia muokata. Tämä juuri tekee älysopimuksesta sitten niin poikkeukselliset, koska myöskään se tekijä ei voi sitten vaan editoida ja muokata sitä kenenkään tietämättä, vaan se on siellä se älysopimus. Tähän liittyy yksi tärkeä huomio. Nyt kun puhutaan tosiaan tuosta sanasta DAP, eli on tämä koko appi, joka sisältää älysopimuksia, niin tämä appi siinä on nyt, mikä tässä ruudulla on, niin se on käyttöliittymä siihen koodiin.
Ja nyt on puhetta ollut, muistaakseni Uniswap blokkasi joidenkin tiettyjen maiden IP:tä, oliko Yhdysvaltain pyynnöstä ja niin edelleen, ja tästä sitten nousi suuri kohu, jotenkin tokeneita taisi olla. Niin tämäkin käyttöliittymä on siis tuon Uniswapin taustalla olevan organisaation rakentama. Kuka tahansa voi ottaa sen älysopimuksen, sen taustalla on ohjelmakoodi ja luoda oman käyttöliittymänsä näin. Esimerkiksi SushiSwap on tehnyt. Ja sitten taas Sushi voi sallia siellä mitä tahansa tokeneita haluaa, ja taas joku muu voi luoda sitten omanlaisensa käyttöliittymän. Eli muista, että älysopimukset ovat tosiaan niitä ohjelmakoodin pätkiä täällä taustalla, jonka päälle sitten erikseen rakennetaan käyttöliittymä, että miten yksittäinen käyttäjä pystyy sitten kommunikoimaan sen älysopimuksen kanssa, ja tästä muodostuu sitten DAPI, ja ne ovat sitten kaksi eri asiaa. No mitä sitten älysopimukset mahdollistavat? Nyt tuossa puhuin noista DeFi-sovelluksista, mutta käännyn tässä pari esimerkkiä vielä siitä, että mitä tulevaisuudessa voi olla luvassa. Yksinkertaisen esimerkki on kaiken näköinen kaupankäynti, millä aina älysopimuksia esitellään. Se voi tarkoittaa vaikka autoa, asuntoa, osakkeita, mitä tahansa hyödykettä, mistä nyt yleensä voidaan käydä kauppaa. Tässä tapauksessa puhutaan tällaista termistä tokenisaatio, tokenization, eli reaalimaailman hyödykkeet siirretään tulevaisuudessa lohkoketjun. Ja tulevaisuudessa esimerkiksi auton omistushistoria voisi olla lohkoketjussa, että auto käytännössä voisi olla NFT, tällä non-fungible token, se olisi yksi token, ja kun myyt autosi, niin sitten lähetät sen yhden tokenin ostajan lompakkoon, ja koska siellä ostajalla on se token omassa lompakossaan, hän pystyy sieltä lohkoketjusta verifioimaan milloin tahansa, että hän on sen auton todellinen omistaja. Ja siinä voidaan triggeröidä siten, että rakennetaan siihen väliin älysopimus, jos sovitte, että auton hinta on vaikka 20 etheriä, niin siinä vaiheessa, kun ostaja on lähettänyt 20 etheriä tähän tiettyyn sopimukseen, niin sitten määritellään, että sitten se sopimus siirtää sen NFT-tokeniksi muutetun auton sitten hänen lompakkoonsa, ja tässä tulee juuri tuo sopimus, että koska sitä ei voi muokata, sitä ei voi peukaloida mitenkään, niin molemmat osapuolet voivat olla sitten varmoja, että kaikki tapahtuu tiettyjen pelisääntöjen mukaan. Ennustemarkkinat, hyvä esimerkki. Tällä hetkellä vedonlyöntimarkkinoita ovat hallinneet kolmannen osapuolen ylläpitämät palvelut, ja kuluttajan on pakko hyväksyä nuo päätökset, virheitä tapahtuu jatkuvasti, mutta tulevaisuudessa vedonlyönti voisi aivan hyvin tapahtua älysopimusten välityksellä, ja tätähän tapahtuukin jo. Ei paljon kaikenlaisia pelejä, kasinoita ja muuta toimii. Esimerkiksi tehdään vaikka lyödään vetoa jostain futispelin lopputuloksesta, ja sen jälkeen orakkelit hoitavat sen datan sinne älysopimukseen jostain tietyistä luotetuista lähteistä, ja siinä ei ole sitten kenelläkään mitään naputtamista, että mikä on se lopputulos. Usein käytetty esimerkki löytyy vakuutusmaailmasta. Vakuutusyhtiöt tappelevat jatkuvasti ihmisten kanssa siitä, että on luotu tietyn näköisiä ehtoja vakuutukselle, mitkä eivät sitten ehkä enää pidäkään paikkansa, jos jotakin todella kallista tapahtuu. Kaikki vakuutukset siirretään lohkoketjuun, niille tehdään selkeät triggerit, että mitkä eventit ne sitten ratkaisevat, niin siellä sitten älysopimukset hoitavat sen, että osapuolelle liikkuu oikea määrä käkkyä tilille, niin tässä taas ollaan päässyt tällaisen automatisoituun ratkaisuun, mistä sitten saadaan se ihminen siitä välistä pois ja kaikennäköinen manipulointi välistä veksi. Vuoden 2017 kryptoboomihan oli pitkät ICO:n ansiota, kyseessä oli siis joukkorahoituksen muoto, jossa kryptovaluuttaprojekti kerää itselle rahaa. Lähes kaikki silloin järjestettiin Ethereum-alustalla, ja nämä ICO-than ovat myös älysopimuksella toteutettuja. Tämä toimi käytännössä siten, että lähetät Etheria omasta lompakostasi tuohon tiettyyn älysopimusosoitteeseen, eli nyt muistetaan taas nuo contract account. Sen jälkeen siihen älysopimukseen on ohjelmoitu sellainen koodi, jos lähetät vaikka yhden Etherin, niin saat siitä takaisin 5000 kisuinua, tai mitä hyvänsä muuta nyt onkaan siinä sitten tarjolla. Ja se tapahtuu kaikki sitten automaattisesti. Tuon DeFi kävinkin tuossa äsken läpi. Kaikki nämä Decentralized Finance, nämä ovat kaikki hajautettuja sovelluksia, jotka on rakennettu älysopimusten avulla. Oikeastaan älysopimuksen käyttökohteita on lukemattomia. Kaikki tilanteet, missä ostat tuotteen tai palvelut tai laaditaan jonkinnäköinen sopimusasian X ja Y toteuttamisesta, niin kaikki voidaan siirtää lohkoketjun. Ja tosiaan reaalimaailman hyödykkeet, kaikki assetit, mihin voidaan sijoittaa, ne voidaan tokenisoida. Ja sitten voidaan käyttää vaikka NFT-teknologiaa tosiaan siihen, että yksi talo voidaan vaikka jakaa 100 osaan ja voit omistaa vaikka 1% jostain pilvenpiirtäjästä. Ja näitä sitten voidaan ostaa, myydä ja kaikki rakentaa älysopimusten avulla. Hyödyt ovat selkeät. Kulut, luotettavuus, nopeus, turvallisuus. Jos siis käytetään aidosti hajautettua ympäristöä, mitä nämä esimerkiksi nämä Ethereumin kilpailijat eivät ole, mutta tässä ei nyt mennä siihen.
Kannattaa tosiaan pohtia sitä, että mikä on tämän koko, mikä on se kryptovaluuttojen ja tällaisten hajotettujen applikaatioiden hyöty, ja mitä enemmän sitten aletaan mennä kohti keskitettyä ratkaisua, niin sitten se tavallaan se koko perustavanlaatuinen etu katoaa. Lopuksi lyhyt maininta vielä erittäin tärkeästä asiasta, mikä liittyy kaikkiin älysopimuksiin. Eli älysopimusten heikkous on siinä, että ne on suljettu aina sen oman lohkoketjun sisälle. Älysopimuksella ei ole suoraan pääsyä mihinkään sellaisen informaation esimerkiksi, jos on Ethereum-älysopimus, niin mitä ei Ethereumin lohkoketjussa ole. Et tällaisia hyvin simppeleitä esimerkkejä datasta, vaikka säätiedot, osakekurssit, tai jos joku haluaisi rakentaa jonkinnäköisen vedonlyöntisysteemin älysopimuksella, niin mikä on sitten jalkapalloottelun lopputulos. Tätä varten tarvitaan sitten datasyötteen tarjoava komponentti, ja näitä kutsutaan sitten lohkoketjujen maailmassa orakeleiksi. No, tästä orakelin käytöstä tulee kuitenkin heti uusi ongelma, eli nyt jos älysopimus on hajautettu ja hieno juttu, mutta sen saamat datasyötteet ovat sitten kolmannen osapuolen hallussa, niin tässähän nyt sitten heti taas romuttuu se koko perusidea. Mutta nyt on sitten ratkaistu tämä siten, että tehdään hajautettu orakelijärjestelmä, jolloin ei pääse syntymään tilannetta, että se älysopimuksen syöte olisi sitten yhden manipuloitavissa olevan orakelin varassa. Tässä kohtaa mukaan tulee Chainlink, ja Chainlinkistä löytyy erillinen video, mikä on tehty Bitcoin-keskuksen erillinen opas, tehdään jossain vaiheessa myös siihen päivitys. Mutta käytännössä Chainlink on luonut sellaisen hajautetun orakeliverkon, että esimerkiksi yhden vaikka jalkapalloottelun tuloksen toimittaa vaikka 100 kappaletta orakeleita, ja sitten se katsoo, että jos 98 niistä sanoo, että peli päättyy 1-1, mutta 2 sanoo, että peli päättyy 1-2, niin sitten se valitsee ja toteaa, että sen, mitä 98 orakkelia sanoo, se on se oikea tieto. Ja Chainlink on aivan todellakin kaiken tällaisen lohkoketjuinformaation ytimessä, ja sitä tarvitsevat kaikki oikeastaan tällaiset älysopimusalustat. Chainlink tekeekin yhteistyötä, voi sanoa, että joka ainoan merkittävän sovelluksen ja älysopimusalustan kanssa, mitä nyt markkinoilla vaan on. Toivottavasti nyt tämä video avasi älysopimustermiä syvemmälle. Tosiaan se on hieman harhaanjohtava termi, ja se alleviivaa myös tuo sana liikaa sopimusaspektia. Eli se voi olla tosiaan, kyse on siis hajautetusta lohkoketjussa olevasta ohjelmakoodin pätkästä, ja se on aivan yhtä älykäs kuin on sen tekijänsäkin. Ja on tosiaan tärkeää ymmärtää, että älysopimuksena yleisesti koko lohkoketjuteknologian todelliset vahvuudet tulevat esiin vain aidosti hajautetussa ympäristössä. Sitten myös tuo lopussa mainittu orakkeliprobleema, se on myös hyvä ymmärtää, kun miettii, että mitä älysopimuksella voidaan tehdä ja miten. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille seurasta ja nähdään ja kuullaan taas uusien videoiden parissa.